Minä olen Sammakko ja kaikki muut Sammakot olette ihan tyhmiä. No, minä kökkään oman keksimäni ruuan. Ja tämä minä näytän minun kaikki hienot kakkuteokseni. Haepas ne. Tällainen herkku omenapiirasta. Taisin syödäkin sen jo. Ja tämä on tällainen sitruunakakku. Söin molemmat teokseni. No, aivan sama. Ani kipu. Polaitettu. No niin, tässä on vain yksi ainesosa. Minun mielestä tämä on minun oma keksimäni. Nyt sitä ainakin tuli siihen vähän. Ja se on valmis. Pitää maistaa. Se näyttää niin herkulliselta. Mikä tässä meni pieleen? Tämä maistuu jotenkin hammastahnalle. En tiedä. Kai menee sitten pesimään hampaat, mutta aika hyvä makuista. Tadaa! No, tässä on tällainen WC. Haen hammasharjan. No, tämä on kyllä aika iso hammasharja. Noin. Mutta miksi tämä tahma ei lähde pois? Voi ei,